Vasta aikuisena mie rupein sellittämään omia juurie ja tuttavustuma karjalase kulttuura. Lövin moisie dieloloi, kumpaset oldih minulla lapsuosta tuttavat, ja lisäksi äijä uutta. Vasta ei niin ammuin pääsin tarttuma omih karjalaisih juuriloih. Kulttuurin jäljellä ottamini on ollut jykiä prosessi, sen tähän olen itken niin apiesta kuin niin ilosta. Vasta jälkiaikoa olen toveessa ellentännyt, mitä minun oma karjalaisuus minulle merkitsee. Minun karjalaisuo kuuluta äijät väkevät tunnot, kui hyvät, mukai pahatki. Karjalaisuo liittyy tunnot hätken oldi, trauman periä vieristynnyöt. Ta sentä ellentän, miksi minun suvun aiempat polvet olla nähty karjalaisuuttu negatiivisessa vallos. Toitsi olenkin itsekin tuumannut, kun kai dielot oltas kebiemmät, kun en niin konsu olis alkanut tuttavua oman suvun historia, tai tuuma ja karjalaiselle roinnuttu vierytty. Allussa mie tuogie epäröitsin, voinenko kutsua itseäni karjalaseksi. Duumaitsin äijä sitä, mimmoista nykyajan karjalaisuus voi olla. Toitsi minusta tuntu, jotta en ole kokonainen, libo kunnollinen karjalainen. Sen tähen kumoiset stereotiipallise karjalasuo tavallisesti liitetyt dielot kuin perehkeskeisys, käsiruovot ja piiruanpaisto ei pätä minun kohdalla. Tuogiehis mietin, onko olemassa toisia nuoria, ket ei duumaittais näitä dieloloi tai piettäis niitä tärgielöinä. Vot karjalaisuus on näkyntä vaikuttan minun perheessä, ka siitä ei ni konsa ole paistu. Nyt onko jos minulla lujatutto, jotta minun pitää ottua karjalaisuus jäljellä tai jatkua karjalaisia perintehiä. Elyä karjalaisena. Minulla on huove minä päivänä suoriutua karjalaisih kruuttih tai osuttua ylpevyys karjalaisuostani kaikkien nähen julki. Hiljakkasin oma ellentäminen sit, kun karjalaisuus on vuitti minuun, on lujennu. Se on minun suvun historia, tai minun tuliaiku. Se on minun koji. Minun jokapäiväinen identiteettu jo on karjalainen. Karjalaisuus on keräällä kaikis minun eloksen vuittilois, enkä minä ole minä ilman sitä. Se kuuluu minun alkajen lapsuos, ta tulieh-aikassa keräällä kaikes mitä olen. Ta konsusen panen peitto, kaimavuu kokona, i tovellinen minä. Enämpiä en myönny hiljenemään. Muista tunnehtaa jykiä sanella. Tuntuu kuin mitahto vuitti itsestä puutuis, kun ei oikein tiiä, millaiselta alovehelta oma sukuta perehtulla. Me rupein enämpi sekoitsemma omia sukujuuria, tai sitä, kusta myöt tulemma tai mitäpä se miulla tarkoittaa. Etsi miun omua mennyttä tai miun suvun historiata. Tahoin tietiä ammusemmista ajoista tai aivan vain enämpi. Tämän etsinnän aikana karjalaisuus merkitsi minulla enimyöllä vuoponta tieton kerrottui muistoloi Karjalasta tai heidän evakkomatasta. Mieluvin kirjoituksia karjalianisma ja assimilatsiehna tai uudet tiedot, millä mä äijä sinettytih tai atkeloittetih erityisesti sen tähen, jotta assimilatsieta on roinuhi minun oman suvun piirissä. Karjalaisuus on pitänyt peittiä. Mennyttä etsiessä mie unohin, jotta nykyisyys tai tulevaisuus kannattaa pidemmällä. Unohin, jotta karjalaisuus tapahtuu nyt. Nykyin olen opastuin arvostusta vuoponta tiedon heidän lapsilla tai punukoilla annettua kulttuuraperintöä kohta. Olen oppin itsenäisesti etsiä tietoa karjalaisua lisännyt karjalaisen perintehen roolia minun jokapäiväisessä eloksessa. Ottan osua karjalan kielen kurssoilla ja löydän toisia karjalaisia nuoria minun elokse. Tionetsintä vaiheen jäljessä ellenin, jotta karjalaisua voi opastua ja katsomalla tulia aika. Millainen on karjalaisien tulevaisuus? Mitäpä mie voin itse ruotua, jotta se olisi valkeampi?
hävitetty. Avonaseksi revitty. Ta tapettu on minun doroku oman suun luo. Salvattu jykiel lukul. Ta äijäl traumal. Olen opastun kylittämä syrjinnän, mi tulo ete karjalaisuosta paissessani. Ka toisien karjalaisien piellä valujat vihapakinat sua huomoama epäkohat. Kumpa sie on niellähkin mien yhteiskunnassa. Niistä kaikitsi tulla miulla miele oman ämmöntä ukon kertomiset. Jo yksistä ihmisien tietämättömyys satuttau. Kun sanon, jotta olen karjalaini, ihmiset voivat kysyä, elikkä suomelaini, elikkä venäläini. Suomalaisuoksi laseta kaikki meiltä omittu, kisottu tai hivottu, ka venäläiseksi panna semmoset kohat, kumpaset on reissattu muiden tahosta jaksua pois. En ole suomelaini, enni venäläini, a karjalaini. Ka sen kertomini varauttau. Sentä kun karjalaisuus ruvettas vielä painama alas, ta miusta poikkes. Minun äitin suku on Joakkimasta lähtöisin. Hyö muutettiin sottoa pakkoa Suomen puolelle, eikä karjalaisuudesta ennen sen jäljestä haasteltu mitään. Sitä ei vaan ole saanut haastoa. Kun minä olen kysyntä asiasta, olen saanut vastaukseksi, jotta nyt asiat ollaan liika kipiät ja vaikeat, niistä ei haasteta, älä kysy. Minun mummalla on karjalaisia vaatteita tallessa, ja minä olen nähty yhden valokuvan, jossa minun isoissai vanhemmat seisout kotiisajassa Karjalassa. Koista ja Karjalasta haasteltiin vain vältellen ja supattamalla. Mie kannan sisällä ylisukupolvisia traumoi, valtavaa kuormaa, jota on vaikea purkoa tai panna sanoiksi. Mie ikävoin Karjalloa, jossain on ikännäin käynt, ja kotiin jotain tulee ikännäin näkemään. On kipeä duumaja, kun et malta omuolipo oman suvun kielty putille. Etkö ne tiedä oman kulttuuran tabua ja perintehty. Sukupolvel päin toiselle siirtyi traumu, luotiin opastuntan jygiäksä. On äijydielua, kudamis emma sen tähtietoinke paissu. Ja äijihtiä moi neskoi, ei meidän perheessä viekin sanota niin mitä. Olen itkenyt Karjalan liittyen traumojen äijän juossuun ja toitsi duumaatsin, kun viksi tämä itku, niin konsu ei loppei. Vieläkin minulla toitsi on yhden yksinäinen olo. Tunnen itseni yhden ristikansan suuruiseksi diasporaksi. Suuri on ikävä. Mie atkaloitsen sitä, jotta karjalaisuus minun puolta ei tietota ryössetti. Minulla pitää nyt se uudessa löytiä. Toitsi aivin vain, mie epäröitsentä iten, kärsin milma ennen elänysien tuskua, tai elän kerralla toisien nuorien epävarmuoloissa, hos jo olenkin omani sellittän. Toitsi tuntuu, jotta aikaisempien sukupolviloin traumoin sellitäntä ei niin konsa tule valmiiksi. Karjalaisyhteisön löytämini on puitto kotihmyöstymini. Se on väkiä toisista nuorista, ket juotah tietoa Karjalasuosta ja pietäh meitä ylähänä. Hosni katselen vain pilveksistä, yhteisö luotiumista pikkuista rohkeamman ja varmemman. Samoin minulla tulee turvallinen olo aina, kun se näköyvyn vanhempien karjalaisien kerran. Silloin tulee tunto, jotta kuulun yhteen ilmataivahalliseen suku. Kaikkea syrjintä katsomatta, suomma väkiä siitä, jotta olemme yhdessä. Meidän perheessä ei ole paistu karjalaksi, ka karjalan kieli on tärkeä osa minun omaa karjalaisuutta. Se yhdistää minut muihin karjalaisi kuin Suomessa, niin venyähän Karjalassa. Kieli ruotau ikkunana kulttuuri. Ta vaikka en maha sitä ylen hyvin, on siitä syntynyt minulla mitystä sydämen kieli.
En suota vielä suorittua karjalankielisiksi sanoiksi monimutkaisia ajatuksia, kun karjalan kieli vaikuttaa missä joka päivä. Meillä on yhteinen kulttuuri ta kieli. Tahos sitä on kuoteltu jaksoa meiltä monet suot vuvetkin, myö olema yhä tiellä, myö elämä. Näitäs miettimään mie suon väkiä silloin, kun seinät kuovuta piellä. Tahon passipoja kaikkia karjalaisia, meitä. Passipo. Toitsi viegi havaatsun sihku minulla on lupa olla karjalainen, da sihku karjalaisuus on dielo, kuta mua ei voi ottua minus iäre. Minä kuulun karjalaisen yhtehistö, minä olen karjalainen. Olen karjalainen. Minulla on oma rahvas, oma kohtu maailmas. Se andau vägie. Hetken minä varain sanella omalle puoballe, kun olen ottamassa järille oman suvun kaimattuu kieldy ja kulttuurua. Konsu jälkimäen ruohti kerdoa, kun olen ruven opastuma karjalan kiele, hänen muoman kiele. Kuda ei siirtynyt lapsille lipopunukoille, hänelle kyynlet nosti silmi. Vikseen Nikonsu olen nähnyt händy, nengomannu, osakkahannu. Vuopon reatsi andoi minulle toivoa. Toina karjalaisuus voipi konsuta olla hänellekin moinen dielo. Kudamas voit olla ylpei. Oma karjalaisuus kasvantuta sen ellentäminen olla oltu yleen suuri kepientys, mutta olen yleen ylpei, kun voin kutsua itseä karjalaiseksi. Tahton eliä maailmas, kuduas jokahine karjalainen voi olla ylpei omis juuris, kulttuuras tai identiteetas, tai kuduas karjalaisien tuli aiku roih valgei. Duumin kun ylpevys siirtyy ristikansaspäin toise, muka ei toivo. Maltanemme toivuota, duumaa ja parempaa tulietu aikua, sit maltetahi toiset. Sen jälle se roih tode. En tiedä itsekiä, mihin tuuvin poika jäi. Kullasta liekuttelen lintuain. Jos tuuvin polopojain, lintu laiha lapsosein. Tuonne suuri esottua, tasa Martin tappelun. Miss on verta piellä polven, talmua jalan tasat. Miss on pietä kummätästä, sekä hiusta kun kuulosta. Hiukset suolle virvelottomaan. Silmät suolle karpalottomaan. Veri suolle ruostettomaan. Sormet suolle virvelottomaan. Mien tiedä itsekiä, mihin tuuvin poika jäi. Kullasta liekuttelen.